Kaustisen musiikkilukio sijaitsee Keski-Pohjanmaalla, Kaustisen kunnassa noin 45 kilometriä Kokkolasta. Vuonna 1976 perustettu musiikkilukio on tunnettu korkealaatuisesta musiikinopetuksestaan, yhteisöllisyydestään sekä uudesta modernista oppimisympäristöstään. Kaustisen musiikkilukio on valtakunnallinen musiikkiin painottunut erikoislukio. Meille saapuu opiskelijoita ympäri Suomea. Lukiossamme opiskelijoita on noin 180. Musiikkilukiossa voit valita opiskelun yleislinjalla, musiikkilinjalla tai urheiluharrastusta tukien lajivalmennuksessa. Opiskelu musiikkilinjalla ei edellytä aiempia musiikin opintoja, vaan voit aloittaa haluamasi soittimen opinnot alusta. Edistyneemmillä musiikin harrastajilla on mahdollisuus jatkaa aiempia musiikin opintojaan tavoitteellisesti. Upeat ääneristetyt musiikinopetustilamme studioineen avaavat lukuisia mahdollisuuksia monipuoliselle musisoinnille. Lukiossa me tuotetaan vuosittain myös musikaali, jossa musiikkiteatterista kiinnostuneet opiskelijamme voivat hankkia kokemusta jatko-opintoja varten. Hei, mä oon Noa Luoma, mä oon toiselta vuosikurssilta. Ja multa kysyttiin, että missä kaikessa mä oon mukana. Ja mä soitan kitaraa 2 jatsyhtyeessä. Sitten mä käyn pianotunneilla, kitaratunneilla. Ja sitten mä oon myös meidän musikaalibändin kapellimestari. Moi! Mun nimi on Laila ja multa kysyttiin, että mitä kaikkea mä oon täällä lukiossa tehnyt. Mä soitan viulua, niin mä käyn viulutunneilla ja sitten viulua soitan myös orkesterissa ja kamubändeissä ja nyt sitten myös musikaalin bändissä tässä kevään ajan. Sitten mä oon nyt toiselta vuodelta asti käynyt kitaratunneilla. Nyt toista vuotta mä oon 3 nyt. Ja mä oon soittanut kitaraa bändissä. Ja sitten vielä musiikin teoriaa on käynyt ja sitten musiikkiteknologian kursseja, kun niitä on ollut. Niin pääsee tänne studiota käyttämään, mikä on mukava. Mun nimi on Olivia Varila ja mä käyn Kaustisen musiikkilukiota yleislinjalla. Mä oon myös mukana lajivalmennuksessa, jossa mun laji on ratsastus. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että mä käyn ihan normaalisti treenaamassa ja sitten pidän sitä päiväkirjaa, merkkaan tunnit ylös. Ja sitten mä joka jakson päätteeksi mä laitan yhteenvedon liikunnanopettajalle, josta mä saan sitten 2 opintopistettä per jakso. Lajivalmennuksen sisältö vähän mukautuu sen mukaan, minkälainen sun laji on, mutta siihen voi esimerkiksi kuulua se, että sä voit käydä maanantai- ja keskiviikkoaamuisin ihan koulun läheisyydessä olevalla urheilutalolla treenaamassa sun lajia tai sitten ohjeistreeniä. Ja sieltä sä voit saada niinku opetusta tai ohjausta liikunnanopettajalta. Ja treenien jälkeen sä voit käydä syömässä kouluruokalassa ilmaisen aamupalaa ennen sit koulun alkuun. Useat musiikkilukion opiskelijat asuvat vuokralla Kaustisen kunnan vuokra-asunnoissa. Yksi mahdollisuus löytyy ihan koulun vierestä. Videossa näkyvä asunto on hyvä esimerkki niistä. Näiden lisäksi asuntoja voi vuokrata myös yksityiseltä tai asua hotelli Kaustisen huoneistossa. Hae siis meille opiskelemaan ja hakemaan koko elämän kestäviä kokemuksia ja ystäviä.